Hei, tulkaa nopeasti apuun. Tulkaa apuun. Mun poika kaatui tuohon lattialle. Joo, tiedätkö mitä tässä tapahtui? Koita rauhoittua vähän. Me istuttiin pöydässä ja lapset juoksi tässä. Ja sit Ville söi omenaa. Ilmavirta ei tunnu. Tehkää nyt jotain. Ei reagoinut käsittelyyn. Meillä on eloton potilas. Mitä asioita tarkalleen tapahtuu? No ihan just äsken heti huusin apua ja sitten tulitte. En mä tiedä, ihan vähän aikaa sitten. Kyllä. Onko tällä lapsella mitään sairauksia? Ei joo. Ihan terve. Joo, flunssa oli viime viikolla. Joo. Lähdetään hoitamaan häntä tässä oikein ihan rauhassa. Ja mitä te teette? tällä hetkellä elvytetään häntä. Sairastaako jotain? Ei, kun Ville on ihan terve. Ei oo mitään. Parasta niimotia aikeille. Potilas ventiloituu erittäin huonosti. Paljon on kapna? Onko kapna kytköstä? Kapna kytköstä. 1,2. Joo. Oliko he juuri syönyt jotain, kun hän... No Ville se omenaa juoksi tässä ja... Okei, katsoako sinne niin on? Sit se rupesi juttaa kauheasti ja sit se nyt tohon noin. Joo. Kuinka hengissä nyt mä katson varmuuskoululla näkyykö siellä mitään? Hengitysäänet hiljaiset molemmin puolin. Vaihtaa sitten. Joo, seuraavassa. Niin hän niinku söi jotain ja... Ville se omenaa ja juoksi tässä eestä alas. Mitä te teette? No, hän on nyt... Näkyykö varmuuskoulussa mitään? Jos näkyy, niin Ja katsotaan, että jos sinne on jäänyt sinne nieluun nyt joku, että hän on sen takia mennyt elottomaksi. Nyt koetat rauhoittua meidät vaikka istumaan johonkin, niin me tehdään parhaamme tässä. Mihin mä menen? No, meet vaikka tuonne sivumpaan, niin... Ota vähän rauhassa, me tehdään parhaamme tässä. No niin, Petri valmis vaihtamaan. Laita toi hengitys yli suuntaan. Kyllä vaan suoraan, se on viivaan. Niin on. Keskeytä elvytys. Irti potilaasta. potilas ventiloituu edelleen huonosti. Iskua ei suositella, ellei pulssia elvytä. Joo. Alan leetuttaa ja laitan pipan. Joo. Ja lähdetään nyt tularistoppi valmistuu väärin. Tippa laitetaan. Niin. Mitä ei mä tiedä, että yritti puuttukoda voida katsoa. Lakiin kiinni. Siellä on omenapalainen kurussa. Jätit omenapalainen pois. Potilas ventiloituu huomattavasti paremmin. Vedetään Arduun. Paljon se on tullut? Ei sekään. No, Tehdään Ardu valmiiksi. Ja hoida hiukan tarpeella. Anna Ardu niin kuin valmis. Paljonko kapna? Kapna-arvo nousee 2,1. Ardu meni. Kirjaa tähän aikaan. Paljonko meni? Ykkönen meni. Eli 1 milligrammaa adrenaliinia. Joo. Selvä. Juu. Ja paljonko kapna lukee? Kapno lukema 3,2. Kapna-arvo rupeaa. Valmis. Joo, valmis. Kokeillaan. Keskeytä elvytys.
Sokeripitto, tuntuuko pulssi? Irti potilaasta. Kapla-arvoa voi sitten katsoa myös tää. Tuntuuko pulssi? Syke, kyllä. Tarotis tuntuu. Ellei pulssia elvytä. Tarotis tuntuu. Me jättää hengityksen tukemista. Potilas vetää omia hengenkokoja. Laittakaa potilaan verenpainemittainen saturaation mittainen tuen omien hengenvetojen tahtiin. Reagoiko potilas millään tavalla? Ei reagoi käsittelyyn. Saturaatiossa oli pulssi. Joo, eli meillä on tosiaan roski saatu oletettavasti ilmatieisteen takia. Tällä hetkellä, miten meillä on AVC, ilmatie meillä on. Potilas hengittää myös IT-tuen hengitystä, ventiloituu hyvin. Kapno, kohtalaisen hyvä 3,8. Onko se sitä vastaan? Kakoko, aigeeli. Eikö sieltä oikein? Siellä aigeeli jatketaan sen kanssa. Sitten oma hengitys ja hivenen on kuinka hyviä omat hengenvedot on. Kuinka monta? Kuinka hyviä omat hengenvedot. Semmoisia pinnallisia. Noin 8 kertaa minuutissa. Yes. Hengitys vähän uhattuna, jatkan hengityksen tukemissa. Mitenkä verenkierto? Mitä on paineet meillä? Radiaalit plus. Radiaalis on plus, kyllä. Saturoituu hyvin. 95. Syke 111. Kapno 4,9. 4,5. Petri, ota sokeri. Joo, sokerit ja lämpö. Lämpö 36,2 korvasta mitattuna ja sokerit 4,8. Paineet 7,1 kävi tuossa taulussa. Vähän tippaa ylös korkealla. Haluatko sitten ruvetaan tukea jollain? Ei vielä tässä kohdalla. Otetaan jalkoja ylös. Syke 112 voisi olettaa, että kuitenkin hänellä ihan järkevä olla syke. Varmaan adrenalinin vaikutusta voi vielä olla mukaan. Hyvä hapetus. Iskua ei suositella, ellei pulssia elvytä. Hapepuutteesta tulee elottomuus. Kyllä. Vähän paineita voisi alkaa. Pitääkö laittaa toinen tippa siihen? 7,3. Eka menee jo lorona, niin Niin, laitetaan toinen tippa vielä. Näin tietokokoinen potilas antaa varovasti desimbolus. no niin. Joo. Kuinka paljon hän painaa suurin piirtein? Ville, joku 25 kiloa. Joo. Paine 90-49. On hänen kokoiselle ihan kuitenkin hyväksyttävä painetaso. Sykkeet 110, sekin on hyväksyttävä. Ilmatie meillä on. Onko vastaa putkea? Eikö ole? Sietää pukea. Jos sieltä edelleen putken, niin ei lähdetä vielä tässä kohdassa sedatoimaan, vaan ruvetaan hengissä. Jos lähtee kakoittaa varasuunnaukseen, luetaan maskilla. Selvä. Joo. Lopetetaan tähän. Petro Tähkö.